Hyvän tekeminen tekee ihmiselle tutkitusti erittäin hyvää, ja minulla maailmassa ei ole mitään helpompaa tapaa tehdä hyvää, kun tulla Mikkelissä 21.3. katsomaan, kun Pietarikadun Oilers voittaa jälleen kerran. Valitettavasti jännitystä ei ole tulossa, sen takia, että Oilers ei koskaan hävinnyt, mutta varmaan se, että voittajana on lapsettu mukaan. Morjesta kaikki. Pietarikadun Oilers on 21.3. hyvällä asia. Kukahan kaikki paikan päällä? Nekin on asia. Pelipäivä eli juhlapäivä lähenee ja viimeistely harjoituksia joukkueen osalta, koska itselläni ei taidot riitä tuonne kaukaloon sitten, kun alkaa tosipelit, mutta pidetään huoli siitä, että yleisö ainakin tietää, että ketkä laittaa sitä laattaa sinne pussiin, eli siitä ei tule ole epäilystäkään, että yleisö pysyy myös kartalla, vaikka peli saattaa ajoittain olla jopa jossain määrin sekavaa, mutta ei aina tässä haitata, kaikki mukaan, 23. Mikkeli